sitten kuuli sen. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, lopullinen. Tuossa bunkkeri, seuraava bunkkeri. Tuon bunkkerin takaan tuolla. Tuon bunkkerin takaa tuolla yhden, siellä on yksi. Tuolla rinteen takaa oli verin, siellä on yksi. Sen bunkkerin tykö. Mä osuin siihen. Mitä on sen tykää? Mitä
Ok, selvä. Mä en kuullut sitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naulinen. Joo, sori mä... Se tippus! Se tippus! Sori mä en kuullu, et sun osu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naulinen. Yks, kaks, kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Nauhallinen. Nauhallinen! Nauhallinen! Yks pitäis olla vielä ainakin. Sisältä tulee! Nauhallinen! Nauhallinen! Teitä oli viis, eiks ollu? Joo, muistettiin. Ok. Yks on jossain vielä. Yksi pitäis olla vielä. Vai onks, ei hetkinen, onks tosa on viimeinen vai? Mä luulen, että toi oli viimeinen kaveri, kun oli teillä. Olikohan se siinä? Peli ohi! Jaha, ihmiselle ei varmaan mennyt kauheasti kuuliin. Me voitais vaikka ihan suoraan tästä pelata seuraava.